Se on ihan kuvattu teille vaan kanssa. Niin, oikein okay, halpa tämmöinen. Mikäs sen parempaa? Kyllä tämäkin muuten tämä nautopuoli sitten on hyvä. Joo, toki. Niin. Joo. Tämä ei kuiva oikein koskaan kuumaksi. Kyllä täytyy tottaa sitten vähän jemmaa. Pyöräilee tästä aukaisen venttiin. Ottakaa vaan venttiilit auki. Antaa tulla vaan. Se lähti tulee. Täällä on valu ja vesipauli. Hirveitä haipakkata. Se on ihan kuvattu teille vaan kanssa. Niin, oikein halpa tässä. Mikäs sen parempaa? Kyllä tämäkin muuten tämä nautopuoli sit on hyvä. Joo, toki. Joo. Tämä ei kuiva oikein koskaan kuumaksi. Mikä täytyy tottaa sit vähän jemmaa. Mä pyöräilen kinni ja... Pyöräilen tästä aukaisen venttiin. Ottakaa vaan venttiilit auki. Antaa tulla vaan. Se lähti tulee. Täällä on valu ja vesipauli. Hirveitä haipakka.